Kuten ehkä siitä torstaina. Oman heitin seitsemästä vastassa ja enää kaikki muut tekesosassa. Ja sitten hän pukkilauta. Parempi oli siellä Marissa semmoinen, että kerrot rohkeasti, että tänne mennään semmoinen hätää. Sinne vaan, noin. Ottaa vielä sen loppuun asti, että no rohkea hypätä neste. Noin, hyvä. Noin, näyttää sitä Maria. Pojan laupe. Moi. Ransulla se aika hyvä. Ransu täytyy vähän pienellä pois kännellä. 2, 3. Hyvä.